Hyvä seuraväki. Taivasten taivaat ovat Herran, mutta maan on hän ihmisten lapsille antanut. Korkeana kaartuu taivaan kumu ja laajana aukeaa suuri lakeus sen alla. Kaukana ovat maan ääret ja kaukana taivaan ranta. Metsälakeuden laitamilla painuu kovin matalaksi ja kauimmaiset löyhingin takaiset nevamänniköt vaipuvat mantereen tasalle. Maansini ja taivaansini siellä yhtyvät, vain tumma viiru väikkyy niiden vaiheilla. Etäiset reunametsät verhoutuvat autereen haljakkaan, kauhavan laita sinertää ja kaukana taivaan rannalla siintää Simpsion sininen köyry. Tämä on Härmän suurta aukeaa katsottuna Kauhavalle ja Lapualle käsin Kankahan kyliltä tai Kosolan kallioilta tai Kotoluuran mäeltä ja Liinamaan jokitöyrältä Alahärmän rajoilla. Tämä on maa, joka härmäläiselle on annettu perinnöksi iankaikkisen yksitoikkoinen jokilavea, suora ja mutkaton kuin meren selkä. Mutta siinä on kaikkea, mitä härmäläinen kaipaa. Näin osuvasti määritteli Samuli Paulaharju Härmän aukeelta vuonna 1932 seutua, jossa olemme. Tiedän, että tätä lainasi Jaakko Elenius toisemmankin kerran kuvaillessaan erilaisia asioita. Eräs puhujistamme totesi vastatessaan myöntyvästi Kuopion suunnasta tulevansa puhumaan tänne, että vois muuten vaikka laistaakin nämä tällaiset, mutta vois paremmin päästää miehen menemähän muistoseurat pitämällä. Ja sehän on niiden tarkoitus. Tiedämme, että me olemme kaikki tosi savijalakaisia, mutta toisilla ne savialat on vähän enemmän sementoituneita kuin toisilla ja siinä sitä on matkan varrella ikuinen työmaa. Me muistamme miestä, mutta me muistamme niitä kaikkia, jotka ovat jo siellä toisella puolella, mihinkä mekin kaipailemme. Nyt kun Suomen lippu tulee tähän vierelleni, niin Jussi Elenius virren jälkeen aloittaa seurat. Totta meille pouttulaisille raakan rakkahia kaikki, jotka ittenä ja luunna tänne lakialle pellolle seuroihin tuotta. Täällä saa saarnata taivas ja maa, kurkooset ja kaikki mahdolliset. Siunatkoon taivaan isä Jaakko Eleniuksen muistoseurat. ...583.
Hyvät ystävät, siitä on nyt kulunut 1 vuosi, 1 kuukausi ja 1 päivä, kun Jaska jätti meidät. Lähimpänsä, Eeva-Liisan, poikansa Juhanin ja Antin ja heidän perheensä, meidät sukulaisensa, lukuisat ystävänsä ja tuttavansa. Lähti, kun oli pakko lähteä, kun monia kuukausia kestänyt taistelu viimein taukosi. Muistoseuroilla on herännäisyyden piirissä jo pitkä sukupolvien perinne. Kun vuoden verran on kulunut kuolemasta, halutaan kokoontua muistoseuroihin. On vuoden kuluessa ainakin jollakin tavalla päästy elämässä eteenpäin. Takana ovat nyt hautajaiset ja niiden jättämä muisto. Muisto sukulaisten ja ystävien mukana elämisestä ja osanotosta. Muisto poismenneen jättämästä tyhjästä paikasta. Hänen poissaolostaan, hänen jättämästään aukosta meidän ihmisten ketjussa. Muistoseurat palauttavat mieleen vuoden takaiset tapahtumat ja niiden eri vaiheet kuitenkin jo jollakin tavalla uudessa merkityksessä. Tämänhän meistä varmaan lähes kaikki kokemuksesta tiedämme. Pois menneen sairastamisen ajat, viimeiset päivät ja hetket, hautajaispäivä, hautajaisten jälkeiset viikot ovat jollakin tavalla kuitenkin taakse jäänyttä elämää. Eivät ne enää ole niin rankkoja ja raskaita mielissämme. Poismenneellä on muistoseurojen aikaa paikkansa meidän sydämissämme. Vielä kuolemasta on kuitenkin niin lyhyt aika, että emme oikein osaa puhua hänen muistostaan, eivätkä lähimmät omaiset mielestäni ainakaan ole vielä valmiita muistelemaan poismennyttään. Minä ainakaan Jaskan läheisenä veljenä en ole kyennyt vieläkään palaamaan ajatuksissani kunnolla häneen. Sillä tavalla pahasti hänen kokemansa sairauden kivut ja hänen kuolemansa koskettivat. Ja luulen, että eiköhän hänen lähimmillään ole samanlaisia kokemuksia Eeva-Liisallakin, joka kaikkein lähimpänä kaiken koki. Mutta kyllä Jaskalla on joka tapauksessa tänä iltana paikkansa meidän sydämissämme. Itse kullakin meillä on muistomme hänestä, jokaisella omansa hänestä ihmisenä, millainen hän oli, mikä oli hänelle ominaista ja tyypillistä. Meillä on muistoja tietyistä tilanteista, paikoista ja ajoista, yhteisistä kokemuksista, yhdessä eletystä, vuosista ja vuosikymmenistä, taakse jääneistä elämänvaiheista. Minun muistoni ovat 5 vuotta nuoremman veljen muistoja lapsuuden ja nuoruuden ajoilta, opiskeluajoilta, muistoja monista keskusteluista, häneltä saamastani kannustuksesta ja virikkeistä omaan opiskeluuni ja työhöni. Olen ollut ja olen tästä hänelle hyvin kiitollinen. Ihailtavalla tavalla hän mielestäni hallitsi meidän kulttuurin henkistä ja hengellistä perintöä, elämän keskeisiä uskonnollisia ja sosiaalisia peruslinjoja
ja osasi soveltaa niitä yksinkertaisella ja ymmärrettävällä kansantajuisella tavalla. Uskon, että tätä mieltä ovat olleet myös monet muut seurapenkkien ja herättäjäjuhlien sanankuulijat, monet häneltä ideoita ja uutta intoa saaneet opiskelijat, sanomalehtien pohjalaisen ja kotimaan lukijat. Sain siunata veljeni Helsingin Lauttasaaren kirkossa haudan lepoon. Päätän tämän siunauspuheeni viimeiseen kappaleeseen, jossa yritin kiteyttää kaiken sen hyvän, mistä me, hänen lähimpänsä ja lukemattomat ystävänsä, voimme olla hänelle kiitollisia. Tänään me muistamme Jaakkoa kaivaten ja samalla kiitollisina siitä, että saimme elää hänen kanssaan tätä yhteistä elämää, käydä kuka kuinkakin pitkän matkan hänen seurassaan. Olemme kiitollisia siitä, että hän halusi avata meille Jumalan ihmisille viitoittamaa ikiaikaista tietä, riensi avaamaan itselleen ja meille aina yhä uudelleen umpeen menevää latua, taisteli pelkäämättä itsensä likoon pannen kaikkia epäuskon voimia vastaan. Virsi 285 kolmannesta loppuun.
Ehkä nyt kuuluu paremmin. Mä oon niin lyhyt, että pitää olla äänentoistokin lähellä. Hyvät seuravieraat läheltä ja kaukaa. Olemme nyt kokoontuneet tänne Lapuan lakeudelle, avoimen taivaan alle, peltoseuroihin. Peltoseurat ovat olleet vuosia Lapuan päiviin liittyvä hengellinen tapahtuma. Tästä tapahtumasta jää aina mieleen pitkäksi aikaa monia mukavia muistoja, kohtaamisia ja hetkiä. Näissä seuroissa Jumalan sanan vaikutus jää myös seuraväen mieleen. Tänään olemme kokoontuneet professori Jaakko Eleniuksen muiston äärelle. Hän oli pohjalainen suuri vaikuttaja. Hän jätti omalla persoonallisella tavallaan pysyvät jäljet Pohjanmaan ja koko Suomen hengelliseen ja yhteiskunnalliseen elämään. Hän oli voimakas vaikuttaja, herännäisliikkeen edustaja, jonka työn jäljet näkyvät suuntaa antavina vielä pitkään hengellisessä elämässä. Monen mielessä on varmasti monia muistoja vuosien varrelta, hänen hengellisistä kantaa ottavista näkemyksistä ja lausunnoista. Hän myös omasi taidon, jolla hän pystyi hyvin perustelemaan oman näkemyksensä ja toimintansa monissa asioissa. Hänellä oli myös vahva usko Jumalaan ja luottamus hänen huolenpitoonsa. Nöyrästi hän teki työtänsä palvellen Jumalaa siinä työssä, mikä oli hänen elämän tehtäväkseen annettu. Apostoli Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen 12. luvussa. Jumalan armahtavaan laupeuteen vedoten kehotan teitä, veljet. Antakaa koko elämänne pyhäksi ja eläväksi Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Näin te palvelette Jumalaa järjellisellä tavalla. Hyvät ystävät, jokainen ihminen jättää elämällään jälkiä taaksensa. Toiset jäljet ovat näkyviä, joita teemme elämämme aikana. Mutta on myös niitä jälkiä, jotka jäävät näkymättömiin. Jokaisen ihmisen sydämeen, mieleen ja sisimpään. On jälkiä, jotka haluamme elämässämme peittää. Ne jäljet jäävät omaan ja lähimpiemme mieleen. Usein vaikenemme niistä, koska ne eivät ole kunniaksi meille, eikä myöskään lähimmäisillemme ja Jumalalle. On myös jälkiä, jotka näkyvät pitkälle tulevaisuuteen, vielä vuosienkin kuluttua. Ja silloin muistamme, keneltä ne hyvät asiat ja kannanotot ovat saaneet alkunsa. Myös monet rakennukset, esineet, kirjoitukset, taiteet ja musiikki kertovat tekijänsä työn jäljistä ja suunnitelmallisuudesta. Kristittyinä, Jumalaan uskovina ihmisinä me tiedämme, että kerran kaikki paljastuu. Se aika on silloin, kun kuljemme kohti Isäämme, Jumalaamme viimeisellä matkallamme, kohti taivaan kotia. On tärkeää, että me nyt matkamme tässä vaiheessa alamme ajatella, mitä mahdollisuuksia Jumala meille antaa. On parempi kuulla ja kulkea nyt taivastietä ja turvautua hänen armoonsa ajallisen elämämme aikana. Jokaisen kristityn elämä on elämää Jumalan armon varassa. Evankeliumi on keskellämme ja me saamme jo nyt katsoa taaksemme jääneitä jälkiämme ja tulevina päivinä harkita tulevia uusia jälkiä, mitä teemme. Ovatko ne Jumalan tahdon mukaisia jälkiä? Meille on myös tärkeää se, mitä meistä lopulta jää jäljelle. Mitä kynnämme, siitä elämämme jäljet kertovat. Mitä olemme istuttaneet, kuinka työmme tehneet,
lapsemme hoitaneet ja kasvattaneet. Kaikki työ, mitä me tehdään uskossa Jeesukseen, siinä on mukana siunaus. Vaikka työmme olisi kuinka vajavaista, niin kuitenkin usko, toivo, rakkaus jättävät meistä kauniin muiston jälkipolville. Näitä rakkaita kaipaamme. Jaakko Eleniuskin jätti meille paljon muistoja elämäntyönsä ajoista, joissa usko ja luottamus kaikessa Jumalaan näkyi, päällimmäisenä työssä ja hänen koko persoonassaan, että myös elämässään. Hänen turvanaan oli Jumalan armo ja rakkaus. Jeesus sanoi ennen taivaaseen astumistaan Matteuksen evankeliumissa: ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Moni teistä ajattelee, että Jumalan omana eläminen ja käskyjen noudattaminen on vaikeaa tämän maailman aikana, koska tulee syntiä päivittäin tehtyä. Minun mielestäni Jumalan omana on helppo elää. Jeesuksen opetukset eivät ole monimutkaisia. Ne ovat hyvin yksinkertaisia, että jokainen voi ottaa ne mukaan elämänsä ohjenuoraksi ja yrittää tehdä parhaansa. Kun Jeesus on elämässä mukana, silloin ei tarvitse murehtia kaiken maailman asioita. Riittää yhden päivän matka. Jumala myös kutsuu meitä seuraamaan jälkiään. Hän kutsuu meitä koko elämämme ajan erilaisten elämän vaiheiden kautta. Hän kutsui meidät tänäänkin tänne peltoseuroihin kuulemaan sanaansa avaran lakeuden taivaan alle. Psalmissa 32 sanotaan: rukoilkoot kaikki palvelijasi sinua hädän hetkellä, vaikka suuret veret tulvisivat, ne eivät heihin ulotu. Sinä olet minulle turvapaikka, sinä varjelet minut vaarasta. Riemuhuudot kajahtavat ympärilläni, kun sinä autat ja pelastat. Minä opetan sinua ja osoitan sinulle oikean tien. Minä neuvon sinua ja katseeni seuraa askeleitasi. Jumalan Raamatussa ilmoitettu sana opettaa elämään Jeesuksen yhteydessä. Tämän katumuspsalmin teksti pitää sisällään viisauden, joka usein unohtuu meiltä. Syntiä tehneen ihmisen osana on kaikissa, mitä elämässämme teemme, kysyä neuvoa Jumalalta. Usein me kuitenkin turvaudumme jopa Jumalan valtakuntaan liittyvissä asioissa Jumalan sanan sijaan omaan ymmärrykseemme, tapoihimme, kokemukseemme, päättelyymme ja mikä kaikkein tavallisinta, tunteisiimme. Joskus me voimme antaa huomaamattamme neuvoja jopa Jumalallemme, vaikka pitäisi kuunnella hänen tahtoaan kaikessa. Armahtavaa on se, että Jumala tietää puutteemme ja hän on meitä kohtaan kärsivällinen ja laupias. Hän odottaa vain sitä, että tulemme erilaisine puutteinemme ja vaivoinemme hänen luokseen sellaisina kuin olemme, omina itsenämme. Sillä hän antaa pahat tekomme ja syntimme anteeksi, kun niitä anteeksi pyydämme. Hän antaa suojan, jota tarvitsemme, ja Jumalan suojassa on varjelus sekä hyvän Jumalan siunaus. Hänessä meillä on turva elämässä aina ja iankaikkisesti. On hyvä elää hänen rakkautensa suojassa. Jumalan sanassa on myös voima, joka virkistää ja avaa uusia elämän mahdollisuuksia. Virkistys koskee meidän sieluamme ja monesti painuneita mieliämme. Jumala on antanut myös jokaiselle ihmiselle ainutlaatuisen ajallisen elämän. Hän on uskonut jokaiselle ihmiselle tehtävän, ja Jumala muistuttaa meitä myös siitä, että ajallinen elämämme ja tehtävämme ovat rajallisia. Kaikki tämä ajallinen kestää vain hetken,
iankaikkisuuteen verrattuna. Ja tiedämmehän me sen, sillä monien läheisiemme matka on täällä ajassa päättynyt. Niin on myös Jaakko Eleniuksen elämäntyö päättynyt täällä maan päällä. Jobin kirjassa se on määriteltynä näin. Ihmisen elämä on laskettu tarkoin. Lasketut on kuukaudet ja päivät. Sinä olet pannut hänelle rajan, jota hän ei voi ylittää. Näin ollen me tarvitsemme Jumalaa päätöstemme, asenteidemme ja tarpeittemme ohjaajaksi, mikä olisi pitävä peruste kaiken elollisen suojelemiselle ja vastuulliselle elämälle. Mikä ohjaisi näkemään toisen ihmisen hädän ja kuka ohjaisi oikean kilvoituksen tielle, huojentaisi huoliamme ja antaisi syntimme anteeksi, ellei meillä olisi turvaa Jeesuksessa Kristuksessa ja hänen pyhässä sanassaan. Hän on rikas antaja, mutta hänen johdatukseensa on annettava koko elämä. Silloin mekin saavutamme hänen kauttansa hyvän, täysipainoisen ja onnellisen ajallisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Hiljennymme vielä vähäksi aikaa rukoukseen. Pyhä Jumala, olemme nyt hiljentyneinä kesäisessä luonnossa sinun eteesi. Siunaa sinä meitä. Hoida kokonaisvaltaisella huolenpidollasi kesämme ja koko elämämme. Siunaa kaikki, jotka turvautuvat sinuun ja pyytävät apua elämäänsä sinulta, Jumalamme. Sinä tiedät ilomme, surumme, suunnitelmamme ja sinä tiedät nekin asiat, mitä me emme vielä itse tiedä. Hoida nekin armollasi ja rakkaudellasi, että kestämme nekin, jos niitä elämämme päiviin tulee. Siunaa nämä peltoseurat, seurojen järjestäjät ja kaikki seuroihin osallistujat sinun rakkaudellasi. Siunaa myös kaikkia Lapuan ja lähiseudun asukkaita. Anna heille ja meille iloa ja rakkautta toisiamme kohtaan, että keskuudessamme vallitsisi aina Jumalan tahto ja siunaus töissämme ja toimissamme. Siunaa elämämme jäljet, jotka jäävät jälkeemme jokaisena elämämme päivänä. Ellet sinä, Jumala, siunaustasi anna, emme yksin jaksa. Hoida meitä ja elämäämme elämän jokaisessa hetkessä. Älä jätä meitä koskaan harhailemaan yksinämme. Ole kanssamme, johdata meidätkin perille kerran kirkkauden maahan, sinun luoksesi. Aamen. Laulamme virren 496. Virsi 496. Minä saan puhua ylhäältä.
Elokuun alkupuolella tulee 72 vuotta, kun Jaskan kanssa parkaisimme tuossa naapurissa Lapuan synnytyslaitoksella elämän alkutahdit. Hän on 2 päivää minua vanhempi. Joskus vertailimme tai keskustelimme siitä, kummalla oli komeampi lähtö pasuuna, mutta emme saaneet äideiltämme siihen vahvistusta, eli sovittiin, että tasapeli. Minun piti ihan hikipisaroita puskea nahkani läpi ennen kuin mieli suostui tähän seurapuheeseen, niin kuin Johanna tuossa vähän viittasikin. Olen lukenut kirjan Härmän Vikurista ja ollut Jaskan näköisissä ja kokoisissa hyvissä hautajaisissa Lauttasaaren kirkossa vuosi sitten. Niin mitäpä tähän nyt on itsellä enää lisättävää? Asia on jämpti, niin kuin meidän pelastuksemme. Ei siihen ole mitään lisättävää, koskapa Jumala on sen valmistanut. Mutta ehkäpä oma mieli tarvitsee vielä tämän seuramatkan luovuttaakseen pois sitä osaa elämästäni, jota Jaska, kutsun häntä Jaskaksi niin kuin meillä tapana oli, ja joskus Köpinpoika, Kustaanpoika, Köpinpoika Härmästä. Oma mieli tarvitsee vielä tätä matkaa, jotta hänet voisi luovuttaa pois ja osan elämästäni, jota hän omalla persoonallaan ja persoonallisesti kosketti. Jaska on voinut hyvin kuoleman rajan takana Jumalan hyvässä huolenpidossa hiukan 2 vuotta. Ja me olemme jatkaneet omaa taivaltamme tällä puolella rajaa saman verran. Meillä ihmisillä on tuhannenlaisia tapoja olla yhdessä. Ja niin kuin olette huomannut, joskus hämmästelemme joidenkin pariskuntien tapaa olla yhdessä. Sekin on yhdessäoloa. Yhtä näistä tavoistamme, niin sitten voi jotkut tietysti ihmetellä meidän tapojamme olla yhdessä. Yhdestä näistä tavoista toteutamme tänään täällä Lakeudella peltoseurojen merkeissä. Onhan nämä samalla Jaakko Eleniuksen muistoseurat. Hän on ainakin muistoissamme ja mielissämme meidän kanssamme nyt yhdessä. Omaisten omaisena ja meidän muiden ystävänä, veljenä. Ja niin kuin tuossa jo tuli ilmi, kokemus on aina oikea. Ei ole vääriä kokemuksia. Ei myöskään Jaskasta ole. Eli olkaamme oikeissa kokemuksissa hänen suhteensa. Suostuttuani hartauspuhujaksi luokkatoverini muistoihin, välittömästi puheen motoksi nousi Raamatusta ja pikkupapin latinan tunnilta 1950-luvulta Lapuan yhteislyseossa Ecce homo. Katso ihminen. Nämä sanathan Pontius Pilatus osoitti kansalle Jeesuksesta, jonka hän oli juuri ruoskittanut. Ja raivostunut kansa vastasi ristiinnaulitse. No, meillä nyt ei ole tarvetta antaa Jaskalle vapahtajamme kohtaloa, eikä myöskään tehtävää. Vaan otamme hänet muistojemme ja mielemme syliin, jossa tämä elämän moniottelija ja taitaja saa olla omana itsenä. Se Jaakko, Jaska, joka on onnistunut liittämään itsensä meihin niin, että on hilannut meidätkin tänne peltoseuroihin mukaan.
Tässä yhteydessä tuo ilmaus syliin ottaminen ei oikein maistu hyvältä. Se ei kuulu joukkoon. Se on jotenkin liian hempeä. Välittömästi mielessäni, ja enkä varmasti ole ainut täällä, ja ainakin tiedän, että tuo Itikan eläinlääkäri tuolla penkin päässä on samaa mieltä. Yritys ottaa tuo roteva härmän vikuri syliin johtaa sylipainiin, jossa Rantasen vintin täyttää rytinä ja lattian natina. Tuo Rantasen vinttihän oli meidän 5 kokoontumispaikka ja siitä tahtoi tulla opiskeluakin tärkeämpi välistä. Murrosiän ohittaneet ja sodan aikana syntyneet pojat, ne oli aika rajuja leikeissään. Ja onneksi selvisimme kuitenkin hengissä. Ja papin kouluun suurin osa meistä lähti. Tuosta 5 minä ja Heikki Takala olimme vierailijoita ja olemme ainoat, jotka olemme vielä tällä puolella rajaa. Ehkä pitäisi nostaa maljat joku kerta asialle. Tokihan urheilu oli keskeinen, johon me energiaamme kulutimme. Mutta Jaskaan liittyen se on vähäsen lempeä ilmaus ottaa syliin. Kyllä me pitämistä ilmaisimme mieluummin painimalla ja kisailemalla kuin pitämisestä puhumalla. Eikä siihen aikaan ollut perheterapeutteja eikä ihmissuhdekonsultteja ja kouluttajia. Vanhemmat olivat opettaneet, että työ on paras lääke kaikkeen tällaiseen. Palaan siihen myöhemmin. Samalla tavalla pitää kuulostella, missä määrin miestä voi kehua, ettei ruvelle mene. Jaska säilyi läpi elämän hyvänä ystävänä. Joskus saattoi mennä vuosia, jopa vuosikymmeniä, ettei tavattu. Mutta kun tavattiin, paiskattiin kättä, kuin eilen olisi nähty, ja juttu jatkui. Hänellä oli kykyä olla hetkessä kiinni kohtaamansa kanssa. Kuuntelija antoi tilaa toiselle, mutta myös haastoi ajatusten vaihtoon. Hänen kanssaan ei tarvinnut vain nyökytellä, niin, kyllä, vaan myöskin eri tavalla ajattelemisen ja tekemisenkin mahdollisuus oli olemassa. Asiat sai sanoa puolin ja toisin, niin kuin ne silloin näyttivät. Ja varsinkin nuorten miesten ehdottomuudessa. Hyvien perustelujen puutteessa todettiin, pitää lähteä kotia äireiltä kysymään neuvoja. Pilke silmäkulmassa, huulilla tiukka hymyn kare. Usein olen miettinyt ja ihmetellyt, jopa ihaillut ystäväni erästä mystistä, ellei nyt ihan karismaattista ominaisuutta, taitoa. Mitä siinä oikein tapahtuikaan, kun mielipiteitten mittelöissä häntä kiivaastikin vastustaneet ja arvostelleet tulivat, ei nyt ihan hattukourassa, pyytelemään firmojensa palvelukseen. Ehkäpä mielipiteitten ristitulessa ja kontaktissa tuo härmälääne piteli kiinni otteestaan tavalla, että luottamus syntyi ja vastustajillekin tuli kokemus. Tuossa miehessähän on ytyä. Mutta kirkkomme piirissä näin ei kuitenkaan tapahtunut. Me tiedämme, piispan vaaleissa hän ei saanut valitsijoita vakuuttuneiksi, tai enemmistöä vakuuttuneiksi. Eikä hän suostunut kaivamaan maata oman elämänsä alta, yrittämällä olla muuta, mitä Jaska on. Kerron erään jutun tässä Oulun piispan vaalien yhteydessä.
yhteyteni Ouluun olivat aika hyvät ja sain hyviä uutisia sieltä. Innostuneena lähetin Jaskalle sähköpostia ja sanoin, nyt tuntuu siltä, että Lapuan laitoksella sait imeä sitä piispallista tissiä. Että tsemppiä. Ja sitten vielä laitoin, niin tämä sanonta johtuu siitä, että minun äitini oli hyvämaitoinen ja hän oli jo 4 lasta aikaisemmin syöttänyt ja Jaskan äidillä oli vähän vaikeutta maidon tuotannossa. Jaska oli esikoinen, niin Jaska kävi sitten vähän varkaissa minun ruoka-ammella. Mutta, ja laitoin sitten siihen, ja tämä minusta on miehen vikaa tässä vaiheessa, että nyt kannattaisi pikkaisen, ei nyt ihan mielistellä, mutta sinne suuntaan esiintymisessä. Eihän tuo mies tuosta piitannut mitään. Olen sitä, mitä olen. Persoonansa ei kannattanut muuttaa yhden piispan viran takia ja yrittää käyttäytyä haastatteluissa tavalla, jota itse inhosi. Luki näitä piispanvaalin haastatteluja, niin kyllä monta kertaa nauratti, että siinähän se Jaska on. Ei hän laskeskellut, mitä pitää sanoa, että saisi suosiota. Hän oli sitä, mitä oli, ja perusteli sen hyvin. Teologiassaan ja uskon elämässä hän ei valinnut, tai paremminkin Jumala ei herättänyt hänessä helppoa uskoa. Siinäkin täytyy olla omat haasteensa, ja hän rakasti haasteita ja otti niitä vastaan selviytyäkseen. Hän kuljettaa meitä pois ihmiskeskeisestä uskosta Jumala-keskeiseen. Jumala armahtaa, kenet armahtaa. Kristus yksin pelastaa, kenet pelastaa. Aika julmaltahan tuo kuulostaa. Aikoinaan keskusteli hänen kanssaan tovin, kun hän tuli Saksasta tästä Tuomas Akvinolaisen teologiaan liittyen. Onko meillä muuta tekemistä pelastuksen kanssa kuin että vastustamme sitä? Potkimme Jumalaa vastaan luontomme mukaisesti. Mutta kukapa sitä lempeämmin evankeliumia olisi voinut tuostakaan saarnata kuin hän. Hänellä oli taito kääntää asioita sellaiseen suuntaan, joka sai meidät mukaan. Uskonkaan maailmassa kukaan ei ole toistaan kummempi, ei elämässäkään. Hän elämää ja ihmisiä tuntevana puolustaa rohkeasti joka miehen oikeutta uskoa Jumalan mahdollisuuksiin. Synnyttää meissä uskoa siihen, että kelpaa Jumalalle. Ei itsensä, ei uskonsa, ei tekojensa takia, vaan Jumala tekee kaiken sen puolestamme ja kutsuu omistamaan tuon. Siis meidänkin sekä naapureiden että meille jostakin syystä vastenmielisten ja ikävien ja inhottavienkin kohdalla näin tapahtuu. Heillä on myöskin mahdollisuus, niin kuin meilläkin, kun joskus tunnemme itsemme paljon paremmiksi ihmisiksi. Ymmärrän näin, että Jaskan, joka oli etiikkaan ja moraaliin perehtynyt, olisi erinomaisen epäoikeudenmukaista, jopa moraalitonta se, että ihmisen omat ratkaisut ja toiminnot olisivat uskonnoelämän keskipisteessä.
Eipä tarvitse kuin katsella ympärillemme ja nähdä, kuinka erilaisia me olemme. Lähtökohdat elämään ja elämän kokemuksemme vaihtelevat laidasta laitaan. On hyvinvointia ja pahoinvointia. Ja koko maailman mittakaavassa erot nousevat monta asteikkoa. Ei mitenkään voi olla kaikilla samanlaiset mahdollisuudet tehdä uskon ratkaisua. Oikeudenmukaista on vain se, että Jumala armahtaa, kenet armahtaa, Kristus pelastaa, kenet pelastaa. Tätä tarjoaa evankeliumi ja pyhät sakramentit. Herättäköön Jumala meissä tuota uskoa. Ainakin 2 syystä on haasteellista ja ihmisluonnolle vaikeaa itsestä käsin uskoa oikeudenmukaiseen ja meidät itselleen kelpaavaksi tekevään Jumalaan. Armahtava ja rakastava Jumala ei pysy meidän käsissämme. Me emme voi hallita häntä. Hän on sitä, mitä on. Niin kuin Raamattu sanoo, minä olen sitä, mitä olen. Me emme voi määrätä oikeastaan. Emme voi tehdä Jumalasta pienempää kuin ihminen. Me emme voi määrätä omalla käyttäytymisellämme hänen olotilaansa tai mielenlaatuansa. Tehdä hänet milloin rakastavaksi, milloin rankaisevaksi, milloin surulliseksi, milloin iloiseksi, milloin hylkääväksi, milloin luoksensa ottavaksi. Sinänsä nämähän ovat kaikki ihmisen tunnusmerkkiä. Ja tällaisen vuorovaikutuksenhan me olemme oppineet ihmisten maailmassa. Tällaiseen ihmissuhde pelaamiseen pienen Jumalan kanssa ei ole mahdollista tuossa uskossa, jossa Jumala on keskipisteen. Ja toiseksi, laupias ja armahtavainen on Herra, panee tutkailemaan itseä. Niin kuin olet huomannut, jos joku ihminen sua kovasti rakastaa, silloin joutuu katselemaan itseänsä ja pohdiskelemaan. Kristushan opettaa meille tätä. Armon kerjäläinen alkaa tehdä matkaansa silloin. Jumala tekee mahdottomia ihmiselle. Me kelpaamme hänelle ja sitten vielä tekee suuremman mahdottoman asian, herättää kuolleista. Itselleni, kun olen sairaalapappina pitkään toiminut, on hyvin monta kertaa, kun on saatellut ihmisiä rajan ylitte. Siinä vaiheessa, kun käyrät alkavat näyttää suoraan, noussut mieleen, mitä se ihmisen usko on. Mitä se tässä vaikuttaa. Ainoa vastaus, joka itselleni on tullut, on tämä. Jumala hoitaa hommansa hyvin myöskin tämän ihmisen kohdalla. Tietysti voi epäillä Jumalan kykyä ja taitoja. Sitä kutsutaan epäuskoksi. Itse kun olen lähempänä kuolemaa kuin 60-vuotiasta miestä, on lohdullista ajatella, ettei minun tarvitse hätäillä siitä, millaisilla avaimilla tai koodeilla, sormilla ja huonolla muistilla, tai sitten muistella, miten portti avataan, tai epätoivoisilla potkuilla herättää Jumala. Siihen voin luottaa, että Jumalan lupauksensa mukaan osaa tehtävänsä hyvin, ja saamme kuulla, astuhan peremmälle. Niin kuin hyvissä pidoissa kutsutaan.
Tätäkin uskonasiaa Jaskalla oli kyky katsella laajemmin. Kerran eräs uskossa oleva kyseli häneltä, kuinka korkealla rima on herättäjän juhlilla, että onko sinne kelvollinen tulemaan. Riman pitää olla korkealla, Jaska vastasi, että minäkin sovin alta kulkemaan. Tämän pitää vielä sanoa, vaikka Jaska kääntyisi haudassa. Tämä on huono seurapuhe, kun kuinka pitkään se Jaska sanoi, että hyvä seurapuhe ja montako minuuttia. Oli se tupakan polton mittainen vai miten se oli, Jussi? Kun hän opetti maallikkosaarnaajia. Mutta hyvän opiskelun ensimmäinen lähtökohta pääsee pitkälle, kun pakarat kestävät. Sitten tarvitaan toiseksi päätäkin vähäsen. Ja se on tämä, minkä minä haluan sanoa hyvin lyhyesti. Minusta Jaska kuului sydänjuuriaan myöten ja edusti meidän sodan aikana syntynyttä sukupolvea. Me kasvoimme vanhempiemme perheessä, jotka olivat kokeneet sodan, ahdistuksen, tuskan ja surun. Meidät opetettiin lapsesta lähtien tekemään työtä ja rakastamaan työntekoa. Ja työhulluus ei ollut meistä kaukana. Tai se oli. Niin kuin sanoin, me emme oppineet, niin kuin ei meidän vanhemmampakaan oppineet, lirkuttelemaan rakkaudesta. Ei ollut näitä konsultteja, terapeutteja. Naurattaa tässä yhteydessä, minkälaisia terapeutteja ovat ne, jotka opettavat meitä sitten elämään sukupuolineutraalisti avioliitossa. Työ oli se terapeutti. Ja me opimme vanhempiemme mukana rakastamaan työn tekemisellä, huolehtimaan elannosta, huolenpidosta. Siinä se oli. Ei puhumalla, vaan tekemällä. Sitten siihen liittyi tämä. Monien isät eivät palanneet sodasta. Nämä olivat parhaimpia miehiä, jotka kaatuivat. Ne tahtoi olla parhaat miehet myöskin meidän esikuvia. Mutta sieltä palasi myöskin isämme, jotka jäivät eloon. Palasivat kotiin ja eivätkä palanneet. Käykää katsomassa Taipaleenjoki-oopperaa. Se on hyvä. Eivät palanneet. Ja mikä hämmästyttävintä, olivat myöskin syyllisyyden tuntoisia siitä, mitä kamalaa he olivat joutuneet tekemään viholliselle ihmiselle pysyäkseen itse hengissä. Ja toiseksi syyllisiä siitä, että olivat jääneet eloon, kun kaverit viereltä olivat kaatuneet. Eivät he osanneet iloita selviytymisestä. Samalla tavalla ainakin itse muistelen, kuinka kivulloista oli päästä pois siihen, että saa olla hyvin itsellä, kun maailmassa on niin paljon hätää ja ahdistusta. Onko se väärin syödä jouluna vatsansa täyteen tai ei, jotain siihen suuntaan. Sieltä ne nousee. Kyllä minä Jaskassa näen ihan samanlaista kuin itsessänikin tähän liittyen. Kun ajattelen sitten, kun tulee nyt loppuun ja sanon tuolle Eeva-Liisalle muutaman sanan, tutkikaa muut korvanne. Kun me kuulimme poikajoukossa, että Jaskalla on vakituinen heila, me kadehdimme sitä. No noinko
tuo mies on päässyt jo matkaan, kun itse vielä harjoittelimme ja korkeintaan vähän unelmoimme. Hän oli jo ottanut meihin etumatkaa riiustelemalla. Sinä onnittelen sinua siitä, että sulla on syntymäpäivät tässä ja sitten siitä, että sinulla on ollut kyky rakastaa niin kuin Jaskallakin. Ihan omalla tavalla. Kun aikoinaan sanoitte tahdon, se kätki oikeastaan kaikki se, mitä elämässä on tapahtunut. Minä tahdon. Eihän sitä tiedä onneksi silloin, kun lupautuu. Ja niin kuin sanotaan, että kun on rakastunut, niin sitä on vähän sekaisin ja lupaa sellaista, mitä ei tiedä. Mutta toisaalta sitten tuo kyky rakastaa, kiintyä, jakaa elämää, tuo myöskin surua. Ihmisten rajallisuudessa jokainen suhde päättyy eroon tässä elämässä. Mutta siitä huolimatta käsi etsii toista kättä, sydän lyö yhdessä toisen sydämen kanssa. Unelmoidaan ja tehdään, ainakin yritetään tehdä unelmista totta. Ja sanon tämän myöskin, että tulee monta siunatuksi lopuksi. Sinä edustat myöskin sitä naisryhmää Suomen maassa ja täällä Lakeudella. Meidän äitejämme, jotka kärsivällisesti odottivat ja toimivat sen hyväksi, että sodasta palannut mies tulisi kuitenkin lopulta kotiin enemmän ja enemmän pois sodasta, syyllisyydestä. Ja tällä kärsivällisyydellä he saivat nämä isämme kotiin. Ja en tiedä, mutta väittäisin näin, ajattelen, että myöskin Jaska sai tämän kokea, että on ihan oikein, kun asiat on hyvin, minua rakastetaan ja minä saan sanoa, että se kelpaa minulle. Vois kiittää kaikkia teitä naisia. Olette avittaneet meitä, tuon sukupolven miehiä, pysymään kiinni elämässä. Meidän käy hyvin lopulta, kun me elämme. Meidän käy hyvin lopulta, kun me kuolemme. Virsi 266.
Se on kuulkaa hauska näky, kun pappismies aivan kirjaimellisesti ajaa takaa Karitsaa ottaaksensa sen syliin. Teistä suurin osa on varmaan ehkä nähnyt tämän kuvan, joka oli näiden seurojen ennakkoilmoittelussa oli esillä. Siinä Jaakko vuonna 1998 vai oliko se 1999. Tämä on otettu tämä kuva. Olin silloin Ilta-Sanomien toimittajana ja päätin, että pitää kaikki arkkipiispakandidaatit pitää haastatella ja keksittiin sitten valokuvaajan kanssa, että hankitaan elävä karitsa, joka pannaan sitten kandidaattien syliin ja katsotaan minkälaisia paimenia ne oikein on. No maalla kasvaneena Jaakko ei tietenkään arastellut tätä karitsaa, mutta tämä karitsa ei ollutkaan ollenkaan helppo kiinniotettava. Kun karitsa päästettiin isosta pahvilaatikosta valokuvaustudiossa pois, niin se heti pinkas pakoon. Jaakko ei jäänyt neuvottomaksi, eikä odotellut, että me valokuvaajan kanssa oltaisiin noudettu. Karitsa hänelle syliin. Hän lähti lähestymään tätä karitsaa rauhoittavasti ja hitain askelin, mutta aina kun hän pääsi siihen vierelle ja ojensi käsivartensa, niin karitsa säikähti ja luikahti pakoon. Jaakko oli aivan innoissaan. Tässähän on haastetta. Muutaman yrityksen jälkeen Jaakko muutti strategiaa. Jaakko asteli hyvin hitaasti noin 3 metrin päähän ja sitten yhtäkkiä teki kädet ojennettuina pitkän loikan, niin kuin oli tottunut mestaruussarjatason pesäpalloilijana tekemään ja syöksymään pesälle. Karitsa tuli täysin yllätetyksi ja jähmetty, kun Jaakko kaappasi sen tiukkaan syliotteeseen. Mutta sitten Jaakko puheli sille rauhoittavasti ja lopulta niin sai Karitsan luottamuksen, että sai käsitellä tätä eläintä miten tahtoi, nostaa vaikka olallensa, niin kuin tästä valokuvasta nähtiin. Jaakko oli hyvin mieleenjäävä paimen niille 10 000, joita hän kohtasi ihan lähietäisyydeltä kirkossa vierailevana saarnaajana tai seurapuhujana pienille ja isoille seuraväkijoukoille. Ja vielä suuremman joukon hän kohtasi lehtimiehenä, Pohjalaisen ja Kotimaalehden päätoimittajana. Ja hän yllätti monet muutkin kuin sen Karitsan. Jaakko oli tuore ja omaperäinen pohtija ja hän otti ihmiset semmoisella lempeällä evankeliumin sanalla vahvaan syliotteeseen. Kun Jaakko julisti, niin hän ei tarjonnut syöttiä, vaan ruokaa. Niin kuin Jeesus kehotti, ruokkikaa minun lampaitani. Jaakko ei koskaan sanonut, että sitten kun otat vastaan armon, sitten kun teet ratkaisun, sitten kun, vaan Jaakko julisti aina evankeliumin palvelijan valtuutuksella jokaiselle armoa kaipaavalle autuutta ja pelastusta. Ja hän sanoi tämän aivan harvinaisen kirkkaasti. Niin kirkkaasti, että eräs ystäväni oli saanut Ilkka-lehden satojen kilometrien päähän ulkomaille, jossa hän asui. Ja sieltä luki Jaakon haastattelun ja kiikutti sen lehden mulle tänne Suomeen ja oikein halusi näyttää, että katon nyt miten tämä Elenius tässä sanoo, että armo kuuluu erotuksetta jokaiselle kirkon jäsenelle, jokaiselle kastetulle. Se oli ollut suuri helpotus tälle omaa uskoansa epäilevälle ihmiselle. Viime kesänä monet teistäkin oli mukana Jaakon hautajaisissa ja nekin, jotka ei siellä olleet, niin sai kuulla, että ne oli aika erityiset surujuhlat. Aivan puhuttiin, että ennen näkemättömät, ennen kuulumattomat. Ja aivan ihmeellisellä tavalla se Jaakon läsnäolon tuntui siellä paikalla, kun puheissa niin upealla tavalla se Jaakon tapa julistaa evankeliumia oli esillä. Jaakkoa muisteltiin kyynelillä ja kiitoksilla, mutta myös huumorilla. Huumori keskellä elämän vakavuutta onkin aivan yksi olennainen osa Jaakon perintöä meille. Huumori on tervettä kapinaa, elämän kovuutta ja kärsimystä vastaan. Ja joskushan Jaakko vei huumorinsa aivan tahallansa hyvän maun rajoille asti, jotta sai rikottua semmoista tärkeilevää ja jäykkää ilmapiiriä. Moni on sanonut mulle, että on varmaan ollut hienoa oppia tuntemaan Jaakkoa niin läheltä, kun sä kirjoitit sen härmänvikurin siitä Jaakosta. Kyllä se olikin tärkeä kokemus. Siitä sain ammentaa eväitä ihan koko loppuelämäksi, mutta kuitenkin tiedän, että en mä koskaan tullut Jaakkoa tuntemaan niin läheisesti kuin ne, jotka oikeasti on jakanut arkeansa hänen kanssansa. Perheenjäseninä, ystävinä, työtovereina. Teidän joukossa on monta, jotka oikeasti tuntee Jaakkoa lähempää. Vain siltä lähietäisyydeltä
tulee tuntemaan ihmisen koko persoonan hyvässä ja pahassa. Ja niissä lähisuhteissahan testataan se todellinen huomioon ottamisen kyky ja taito. Ja anteeksi pyytämisen taito. Ja se on sellainen asia, josta mä en kovin paljon tiedä. Tältä etäisyydeltä on helppo pitää Jaakkoa sankarina, jos niin ajattelee. Hän antoi itsestänsä varmaan kaiken, mitä ihminen voi antaa, usein aivan yli voimiensa. Mutta se jalustalle nostaminen olisi epäreilua Jaakkoa kohtaan, koska tämmöinen suurten mittojen ihminen langettaa usein myös suuria varjoja. Ja koska kenenkään meistä ei pidä joutua jalustalle, jokaisella meillä on oikeus olla ihminen, vikoinensa ja puutteinensakin, koska eihän täydelliselle voi antaa anteeksi. Ja kyllä varmasti meistä jotkut on joutuneet Jaakolle antamaan anteeksi joitain ehkä niitä kolhuja, mitä hänen särmänsä on lyöneet. Ja tässä joukossa ei heistä varmaan ole suurin osa, jotka särmistä on saaneet osansa, niitä on muualla enemmän. Jaakolla oli semmoinen tulistumisen armolahja, joka leimahti ehkä kaikkein voimakkaimpana silloin, kun jotakin heikkoa sorrettiin tai kun armon evankeliumille alettiin asettaa ehtoja ja vaatimuksia. Jaakko oli älykäs, tunsi teologian, tunsi raamatun ja osasi olla joskus purevan ivallinen. Mutta hyvästä syystä. Hänen teologiansa ydin oli se, että ihminen ei voi tehdä ainuttakaan tekoa pelastuksekseen ja tässä suhteessa kukaan ei ole toistansa kummempi. Ihmisen tulee kyllä tehdä rakkauden tekoja lähimmäisilleen, mutta Jumalaa ei teoilla tarvitse eikä voi lepytellä. Kristuksen täytetty työ on jo kasteessa annettu lahja, jota kukaan ei voi meiltä riistää. Jos me itse pakenemme Jumalaa, niin silloinkaan Kristus ei hylkää, vaan kutsuu, lähestyy, houkuttelee. Ja jos tarpeen, niin saartaa joka puolelta voidaksensa lopulta kaapata meidät syliin, niin kuin Jaakko teki sille aralle Karitsalle. Tässä vapaan armon puolustustaistelussa singottiin kovia sanoja puolin ja toisin ja kaikki haavat ei ehkä koskaan täysin parantuneet. Syyttelyiden edessä Jaakko ei painanut päätänsä alas, koska mielestään hän oli tietenkin aina oikeassa. Ja teologina hänellä oli valtava itseluottamus. Jaakko sanoi 5 piispanvaalin jälkeen, että eihän häntä voitu koskaan valita, kun hän oli niin paha suustaan ja vitsitkin karkas aina väärässä paikassa. Eihän sellainen sovi piispalle, vaikka asiat hän hallittee paremmin kuin kaikki muut piispat yhteensä. Se on paljon sanottu. Tässä Jaakon sanomisen rohkeudessa, jossa mennään aivan riskirajoille ja niiden ylittekin, niin kyllä siinä olisi paljon oppimista monella. Yhdelläkään sanan palvelijalla ei ole oikeutta pelkuruuden ylellisyyteen. Pitää avata suunsa silloin, kun on aihetta. Ei pidä hännystellä eikä varmistella suosiotaan isokenkäisten joukossa. Siinä Jaakko varmasti on monelle ollut mallina. Tämä elämäkerran tekeminen oli Jaakolle hyvin riemukasta, mutta välillä myös hyvin raskasta työtä. Muutamassa viikossa käytiin läpi koko elämän tärkeät vaiheet, valinnat ja tärkeät ihmiset. Sieltä muistin kellareista piti nostaa esiin myös monia kipeitä vaiheita. Ahdistus teki Jaakon joskus vähän äreäksi ja piikikkääksi, varsinkin jos mä yritin kysymyksilläni viedä häntä pitemmälle kuin mihinkä hän oli tottunut, mutta hän myös kauniisti katui ja pahoitteli joskus töksähdyksiänsä. Osan näistä haastatteluista me tehtiin Ylihärmässä Jaakon lapsuuden kodissa. Erityisesti siellä tuli esiin Jaakon vahva suhde kotimaakunnan historiaan ja maisemaan. Jaakkohan kävi koulunsa Lapualla ja keväästä syksyyn hän ajoi viikoittain pyörällä kotoaan Lapualle ja takaisin. Oli raakaa työtä ajaa läpi tämän alajokilakeuden, jossa ei ollut mitään suojaa tuulelta, lumisateelta tai helteeltä. Tätä kirjaa tehtäessä mä halusin ottaa Jaakosta valokuvan siellä. Hän asettui seisomaan tuonne joen tuolle puolelle jokitien varteen. Siihen kohtaan, johon Kaunissaaresta avautuu aivan huikea näkymä sinne viljelyslakeudelle ja näkyy se kaukainen taivaanranta ja lakeuden reunamilla ne pienet kylät, Jaakolle tutut siellä Lapuan ja Ylihärmän ja Kauhavan lakeuden rajalla. Siinä kuvassa Jaakko kattelee sinne lakeudelle ja näkyy siinä kuvassa aivan vaan pienenä hahmona. Jos kuva Jaakosta tämän Karitsan kanssa kertoo hänestä pappina, niin ehkä tämä kuva Jaakosta siellä lakeuden laidalla voi
kuvata häntä itseänsä Jumalan edessä. Ja samalla sitä herännäisyyden aivan olennaista ajattelutapaa, että ihminen on pieni ja Jumala on suuri. Niin kuin ihminen ei voi hallita säätä, joka lakeudella piiskaa kulkijaa, niin ihminenkään ei voi määrätä, millä tavoin Jumala ottaa hänet kouluunsa ja joskus tulee hellettä, joskus leppeää tuulta, joskus taivas jyrisee ja sade piiskaa ja ihmisen osana on vaan ottaa Jumalan kädestä vastaan, mitä annetaan. Kerran me mentiin aamulla ennen haastattelupäivän alkua Ylihärmän kirkkoon jumalanpalvelukseen Jaakon kanssa. Matkalla mä soitin Jaakolle autossa levyltä erään laulun. Jaakko kuunteli tämmöistä kaunista, rauhallista sävelmää ja aivan hätkähti näitä sanoja. Tässä laulussa tarinankertoja laulaa: mä istun joen rantaan aurinkoon, mä ajatuksissani tänään oon. On tässä istunut kai aikoinaan, myös äidin äiti aikoinaan. Joki juoksee niin kuin aina ennenkin, joki juoksee niin kuin aina ennenkin. Jaakko hihkasi tähän, että sehän on aivan kuin mun lapsuuteni joki rannasta. Mun äidin äitini Veisuu Maija tuli nuorena aviovaimona Lapualta lehmää taluttaa jokivartta pitkin ja asettu Härmän kankaan päähän ja varmasti istui haaveissaan joen rannalla. Ja samalla paikalla Jaakko kertoi istuneensa lapsena 10 kerrat katsellen sitä rannatonta lakeutta ja ääretöntä tähtitaivasta. Mun pitää saada tämä levy, Jaakko sanoi. Ja hän sai ja kertoi kuunnelleensa sitä aina uudelleen ja uudelleen. Jaakko puhui tästä kotiseudustansa usein Jokilaaksojen maakuntana. Jaakko ei ollut järvien ja meren kasvatti, vaan jokien. Ja kun Jaakko pohjalaisen päätoimittajana usein kovien paineiden alla palasi iltaisin kotiinsa Lapualle, niin hän asteli usein ensimmäiseksi joen rantaan. Hän sanoi, että siellä hän sai rauhan, virtasi se vesi sitten sulana tai jääkannen alla. Tämä lakeusmaisema veti Jaakkoa puoleensa ja vaikka Helsingissä oli hyvä elämä siellä Eeva-Liisan ja lasten ja lastenlasten kanssa, niin hän usein kaipasi tänne. Kun mun oma paluuni tänne Pohjanmaalle vihdoinkin toteutui tuossa 8 vuotta sitten, niin mun oli pakko jakaa tämä ilo jonkun sellaisen kanssa, joka justiin ymmärtää, mistä on kysymys. Ja mulla ei monta ollut, mutta mä soitin Jaakolle ja mä sain alkuun sanotuksi vaan, että nyt me ollaan perheen kanssa palaamassa Pohjanmaalle. 2 viikon päästä lähtee muuttoauto Lapualle. Sitten tuli itku. Eikä kumpikaan saanut sanottua hetkeen yhtään mitään, kun vaan nieleskeltiin. Jaakolla oli täysin selvää, miten joku soittaa kertoakseen sellaisen asian. Mä kävin tapaamassa Jaakkoa vielä tuossa hänen viimeisenä keväänänsä ja Jaakko oli päästänsä ja pohtijana aivan täydessä vireessä, vaikka sairaus jo runteli ja teetti pahoja kipuja. Me tiedettiin, että oli jäähyväiskäynnistä kysymys. Puhuttiin ja vähän väiteltiinkin. Vielä oli evankeliumin asia niin tärkeä, että kun mä koitin pikkusen puolustella Jaakolle niitä, joidenka teologiaa hän niin ankarasti moitti, niin ei se Jaakko niitä nielemättä niitä mun puolusteluitani ottanut. Ja myöhemmin hän sitten, vielä kun jatkettiin vähän sähköpostilla, niin hän sitten jossakin vaiheessa vähän pahoitteli, että taisi tulla paha putkirikko, että taisi jotkut vanhat ruosteet lentää sun silmillesi. Jaakon hautajaispäivä oli hyvin erikoinen. Mä olin tietenkin ajatellut, että tuona päivänä mä en voi olla missään muualla kuin siellä paikalla, mutta mä istuinkin sitten tuolla Vanhan Paukun kulttuurikeskuksen pihamaalla penkillä körttipuvussa ja odotin alkavaksi ateistien tapahtumaa. Mä olin lupautunut sinne jo viikkoja aikaisemmin pitämään kristityn puheenvuoron ja ajattelin, että ehkä Jaakko olisi toivonut mun hoitavan sen tehtävän, kun sellaiseen paikkaan harvoin saa kutsun. Mun vierelläni istui tämän tapahtuman järjestäjä, lapualaislähtöinen ateisti Jussi Pikkusaari, ja häneen oli vaikuttanut hyvin voimakkaasti tieto Jaakon kuolemasta. Jussilla oli mukanaan Jaakon kirjoituksista koottu kokoelma Hyvä sana, jossa on Jaakon teologian parhaita ajattelun helmiä siltä ajalta, kun hän oli kotimaan päätoimittaja. Ja sitten tapahtui jotakin kummaa. Tuskin on Suomessa nähty aikaisemmin sellaista ateistien illanviettoa, jonka avauksena järjestäjä muistelee lämpimästi körttijohtajaa, joka on tänään saateltu haudan lepoon Helsingissä. Ja sen päälle tämä Jussi luki 25 minuuttia pötköön tätä hyvää sanaa, Jaakon tekstejä, sanomaa Kristuksesta.
Ja siellä ne ateistit kuunteli. En tiedä, että oliko se niille hellettä vai ukkosta, mutta ehkä Jumala tietää, miten ketäkin tahtoo kutsua. Viimeisessä haastattelussaan Helsingin seurakuntien lehdessä Jaakko pohti lähestyvää kuolemaansa ja toimittaja otsikoi hänen viestinsä: "Körttijohtaja haistattaa pitkät kuoleman mahdille." En tiedä, onko tuo, että haistattaa pitkät, vielä vähän kaunistellusti se, mitä Jaakko on sanonut. Pää pystyssä, vaikka oli niin kovasti jo kivuista kärsivä, Jaakko lähti kohtaamaan vapahtajansa, koska luotti siihen, että kuolema on voitettu vihollinen. Jaakon oma ääni on nyt jo vaiennut, mutta se elävä ja herättävä Jumalan sana, jota hän on julistanut, jatkaa vielä työtään monissa sydämissä, joille hän on julistanut. Nyt kuullaan muita puhujia ja jatketaan veisuuta täällä taivaan alla niin kuin sukupolvesta toiseen on tehty. Jaakko on tallessa taivaanisa luona. Jaakon lämmittävät sanat virtailee muistoina meidän mielissä. Ja vielä tulee sekin päivä, että me saadaan nähdä Jaakko ja kaikki muutkin kaivatut läheiset Jumalan luona. Siinä jokilaulussa, johon Jaakko sillä kirkkomatkalle niin ihastui, niin siinä lauletaan näin. Kun talvi sitten tänne luistelee ja peittää joen jäähän valkoiseen, niin tiedäthän, se kuuluu elämään, sydän sykkii myöskin alla jään. Joki juoksee niin kuin aina ennenkin, joki juoksee niin kuin aina ennenkin. Ja veisataan virrestä 212.
Jaakko Elenius, Eleniuksen Jaska. Realisti, jalat maas oleva, joskus jopa inhorealisti. Täällä näköjään Poutun peltoseurojen järjestäjät on keksinyt laittaa puhujan pöntön eteen viikatteen. Kun Jaska oli alkanut sairastella, niin lehdestä oli luettavissa hänen kolumninsa, johon liittyi viikate. Hän kirjoitti jotenkin niin, että viikatemies on alkanut kulkea heidän kujansuussa ja mulkoilee pahasti tänne päin. Kirjoituksen ajatuksena oli se, että olisi aika toimittaa talo ajoissa, ettei jäisi jälkipolville niin sitten paljon hommia. Ehkä nämä seuratkin ovat olleet talon toimittamista omalla tavallansa. Taisi olla filosofi Martin Heidegger, joka joskus on sanonut, että me synnymme tänne maailmaan monena, mutta kuolemme yhtenä. Ehkäpä siihen ajatukseen liittyy ajatus siitä, että elämän alkutaipaleella monet ovet ovat avoinna, monet mahdollisuudet odottavat, matkan pidentyessä tieviitat vähentyvät ja matkan päättyessä ihmisestä on ikään kuin tullut jokin kokonaisuus. Mutta kun me olemme täällä muistoseuroissa koolla, me olemme havainneet, että siihen kokonaisuuteen on hyvin monia erilaisia näkökulmia. Monia muistoseuroja monet ovat pitäneet omalla kohdallansa tämän kuluneen vuoden aikana. Teitä täällä on monia, jotka olette saatelleet omaa rakasta ihmistä läheistänne, vaikkapa tuonne Simpsion juurelle. Monia muistoseuroja lähes päivittäin on pidetty. Niin myöskin Eeva-Liisa varmaankin reippaasti pitkältä yli 300 muistotilaisuutta päivittäin Jaskan muistojen seurassa. Sellainen muistikuva on jäänyt Jaskasta mieleen, kun aina silloin tällöin olimme yhdessä seuroissa, että hän aina kehui kaikki puhujat, vaikka olisi mennyt kuinka penkin alle monen puheet. Aina oli pidetty hyvät puheet ja hyvät seurat. Ehkä tämä periaate sopii kuvaamaan myöskin näitä seuroja. Hyvät seurat. Erottelematta hyviä taikka huonoja. Ja kuten täällä on tullut hyvin monessa puheessa esille, Jaakko puolusti tavallisen ihmisen tavallista luterilaista uskoa. Kuten hän on sanonut, ahkera työ tai kompuroiva elämä tai annettu usko, se riittää. Sillä uskolla pitää selvitä, minkä on saanut, mikä on itse kullekin annettu, eikä sitä tarvitse ruveta mittailemaan. Siitä asiasta apostoli Paavalikin kirjoittaa. Sen armon perusteella, joka minulle on annettu, sanon teille jokaiselle, älkää ajatelko itsestänne liikoja enempää kuin on aihetta ajatella, vaan pitäkää ajatuksenne kohtuuden rajoissa, kukin sen uskon määrän mukaan, jonka Jumala on hänelle antanut.
kirkko, kirkon asia, siis me ihmiset täällä, oli myöskin Jaakko Eleniukselle hyvin tärkeä asia. Hän arvosteli ja muistutti siitä, että kirkko ei saa laitostua, niin kuin monissa kirkon strategioissa nykyään sanotaan, että kirkon tulee ja pitää mennä ja tulla. Kirkon pitää kohdata, olla läsnä. Kirkko olemme me, Kristuksen ruumiin jäsenet. Kirkko olemme me, Kristukseen kastetut. Samoin hän muistutti siitä, että ei kannata kovin paljon pitäytyä niin kutsuttuun moraalikysymyksiin kirkon sisällä, koska silloin varsinainen asia unohtuu. Kirkon ikuinen peruskysymys on aina sama. Uskollisuus asialle, joka on armo. Kaikki muut asiat tulevat ja menevät. Armo pysyy. Monet ovat täällä muistelleet kiitollisena Jaakko Eleniusta, Eleniuksen Jaskaa. Mä en rupea kehumaan Jaakkoa sen kummemmin. Yhden erinomaisen hyvän puheen se on pitänyt. Jaakko puhuu mun 50-vuotisseuroos Lapuan tuomiokirkossa. Siinä se osasi kehua mua. Jaakon seurapuhe päättyi näihin sanoihin. Kauan eläköön Juha Ikola. Mun mielestä se oli hyvä puhe. Kauan eläköön Jaakko Elenius, kauan eläköön Kristuksen seurakunta, kauan eläköön tässä ajassa ja iankaikkisuudessa. Kristus elää, me saamme elää. Jaskan saarnavirsi oli Siel kaunis kannel soi. Veisaamme virrestä 632, 4. säkeistön. Emännät viestivät tuolta, että ennen lähtöä voi vielä tuon kahvipöydän kautta kiertää, mutta sitä ennen pyydän, että nousemme veisaamaan virren Herraa hyvää kiittäkää. Samalla onnittelemme
Eeva-Liisa. Joo, tää on Tampereella. Joo. Mm. Hei hei. Tämä netistä katsomaan. Joo, käy. Mikä se oli, Perkamo vai Perkamo? Perkamo. Näin helppo. Niin, joo. Hei hei. Hei hei. Lähdetäänkö? Niin. Joo, hei hei. No niin. Armoa joka laidalle. Hyvä
Ei saa liian hiljaa, mutta toisaalta ei saa liian Itse asiassa ei, se on musta. Eikö vielä vähän? Joo. Hei! Kyllä se joo. Joo.